Huomenta. Me päästiin tänne lentokentälle. Meillä meinasi eilen illalla iski vähän paniikki, kun me ei saatu taksia, kun oli kaikki loppuun buukattu. Ja sitten aamun ensimmäinen juna lähtee silleen, että se on täällä kentällä 6:00. Meidän lento lähtee 7:00. Ja sitten jossain luki, että check-in pitäisi olla tehty viimeistään tunti ennen lähtöä. Ja mä en mistään löytänyt sitä niin kuin netissä tehtävää check-in, niin lentoyhtiön sivu ei tunnistanut meidän varausta tai mitään. Niin sitten oli vähän silleen, että mitä pitäisi me nyt kävellä kentälle vai mitä. Mut sitten se löytyi onneksi se netti check-in. Me saatiin se tehtyä ja sitten siellä luki vaan, että boarding alkaa 7:00, että jos silleen mikään kiire. Tultiin kuitenkin sillä aamun ensimmäisellä metrolla tänne, niin nyt me sitten odotellaan, kello on 6:20 ja koneeseen pääsee 7:00 tosiaan. Niin. Se oli helppo ja nopea lento. Me ollaan täällä Amamin lentokentällä. Me odotetaan, että shuttle veisi meidät tonne, mistä meillä on vuokrattuna auto. Mä en nyt tiedä, meneekö tonne autoon vai odottaako me, että joku tulee tähän. Sitten päästään vähän ajelle. Tää on ihan älyttömän kaunis paikka. Me ollaan nyt vaan ajeltu täällä ympäriinsä. Kattokaa nyt tuota rantaa ja tätä kaikkea vihreätä täällä. Tosi varovaisesti. Ja siihen. Okei. Okay. Nope.
on suojeltujen puiden keskellä. Miten näkyykö, mutta tuolla on ihan pieniä rapuja. 写真撮りたい方言ってくださいね。ここから見ても違うもん。葉っぱの間違うよ。This time is low tide time. 木登り弁慶がにって言ったのを水を嫌うかにもいたりとか。車両してる食べ放題。メスを呼んでいると言われてます。地面の中の栄養分を食べて、 Kato sieltä ne tulee. 団子にして吐き出しますね。 They are waiting. Yeah, yeah. Yeah. There's also some really small fish. Small fish. Yeah. Käytiin soutelle.
huomenta. Tänään on maanantai ja meidän toinen päivä täällä Amamilla. Ja eilen illalla tosiaan käytiin tuolla Kochiyaman observatorissa katsomassa näköaloja, mutta ei näkynyt mitään, kun oli ihan hirveä sumu. Ja sitten vielä me sen jälkeen mentiin etsiä yhtä vesiputousta, mitä ei ikinä löytynyt. Oli ihan hirveä sumu, tuli vielä pimeätä, niin sitten ajaa sieltä vuorilta alas, sellaista kiemurtelevaa vuoritietä oli ihan hirveetä. Sitten siellä oli vielä kaikennäköisiä villieläimiä, jotka piti ihan ihme ääntä, niin oli aika creepy kyllä kieltämättä. Mutta nyt ei ainakaan ole niin paljon sumua kuin eilen. Ja nyt on vielä päivävaloakin, niin käydään katsoa, jos me jopa nähtäisi jotain tuolta Kochiyaman observatorista. Jopa näkyy jotain. Jatketaan ylös. Todellakin oli worth it tulla uudelleen tänne. Mitkä näkymät. Here comes the fog. Beware of the bunnies. Täällä on sellaisia rauhoitettuja lyhytkorvaisia mustia kaneja, mitä me nähtiin eilen illalla, kun me ajettiin. Niin toi varmaan viittaa niihin. Tuo oli niin suloinen, mun on pakko ottaa siitä kuva. Ajettiin tänne viereselle Juidake-observatoriin. On ihan vierekkäin. Tuossa ajoi ehkä 5 minuuttia sieltä Kochilta tänne. Niin katsotaan, että minkälaiset näkymät täältä on. Tää tekee niinku eri puolelle.
Ladies and gentlemen, Honohoshi Coast. Tuolla on uimarantoi. Ja tuolla näkyy toi coastline. Merta joka paikassa. Tää me ollaan Honohoshi Coastin kärjessä. Tulin tämmöiseen paikkaan, mistä nyt oikeasti pitäisi löytyä vesiputous. Sen nimiset putoukset kuin Aranga-Shino Falls, kun eilen me ei niitä Shinoho Fallsia löydetty. Siellä näkyy. Tuolla näkyy.
hedelmiä. Tää näyttää ihan äänaksilta. Nää kuopat on niitä rapujen koloja. Siinä on meidän salamatkustaja. Se on tullut aika pitkä matka meidän kyydissä. Se oli ensin tuossa Tullilasissa. Sitten se lähti sateen mukana pois. Ja nyt me tultiin autosta ulos. Me huomattiin, että se on tarrannut tuohon imukupille kiinni. Se otti kyllä se imukupi jo pois, mutta aikamoinen kaveri. Mä oon nyt käymässä semmoiselle rannalle, mistä pitäisi löytyä semmonen sydämen muotoinen kivi. Ja tänne menee tämmönen polku metsän läpi. Näyttää ihan satumetsältä. Mut mereen ääni kuuluu edestä. Ja toi oli tosi vaikea nähdä se kyltti. Me kerran jo ajettiin ohi siitä. Me tehtiin loopia ja tehtiin auto tonne vähän matkan päähän. Nyt sit siinä olikin tää kyltti sinne Hard Rockille, Haadorokku. Niin. Eiköhän me olla ihan just herillä. Napannut liian ison palan purtavaksi. Tuossa on se Haartorokku. Se on paljon isompi mitä mä ajattelin. Vaikea saada kuvaa. Mutta on se sydämen muotoinen. En osaa. Näin.
10 räpyä. Vai ei, onko mä sun tiellä?